Hei, runouta täällä Rosevurille vieressä, Rosevurin vieressä, runouta alkaa. Tässä runoilija Zoila Fors, Leena Kelosalo, Farsane Hatamilandi ja Riikka Kotka, Helle Kotka. Runoni kirjan välillä. Olen Zoila Fors. Meillä on pieni kustantamo, Rosetta Versoks. Meidän kirjat ovat monikieliset, erikoisesti runouta. Ja nyt on runoaika. Täällä on minun kanssani runoilija Leena Kelosalo, Farsane Hatamilandi. Hän on Iranista kotoisin ja asuu Suomessa monta vuotta jo. Ja Riikka Helle Kotka, suomalainen runoilija, jonka kolmas runokirja Aurinko pilkuuttaja on saanut tosi hyvä arvostelu. Ja minä, Zoila Fors, että minulla on jo kaksi runokirjaa, kaikki julistettu monikielisesti, espanjan mun äidinkieli, suomeksi ja kannettu myös englanniksi. Mun ensimmäinen runokirja oli On revontuli ja toinen on Syytön harppuna, Arponsin kulpa, Angilti harpun. Ja nyt mä luen runo, mikä nimi on Eros. Espanjaksi ja suomeksi. Ensi suomeksi. Harsit, silmät suljettuina, solmiin, huutaen. Kipeät ja kipeät jurkaneetta. Sata kuilua kutsuu minua. Ehkä tapaamme puolimatkassa, jos avaat silmäsi, jos saan puheeni takaisin, jos nimetön lanka yhä yhdistää meitä. Ilvanas a ojos cerrados, yo enlazo a vos en cuello, subes y subes al acantilado. A mí me están llamando de los 100 abismos. ¿Acaso nos veamos a mitad del camino? Si abres los ojos, si recupero el habla, si la cuerda sin nombre aún nos une. Seuraava. Hei, minä olen Leena Kellosalo. Minulta on Entamo julkaissut kolme runokirjaa. Leonardo sai siivet 2015, sitten Hevosenpää sumussa 2018 ja nyt sitten 2021 tämä kokoelma. Tulikärpäsiä Tammelan yllä. Mun teokseni on kaikki maailman kuulun graafikon Juha Tammenpään kuvittamia. Tämäkin on, tämä on tämmöinen tumma sävyinen, että sitä täytyy katsoa vähän lähempää, että sen näkee. Tuota, Hevosenpää sumusta mä sain Tampereen kirjallisuuspalkinnon ja sitten me saatiin Riikka Kotkan kanssa kulttuuritoimitukselta meidän viimeisistä kokoelmista. Sanottiin, että parasta nyt heinäkuussa. Tota, mä luen tästä Tulikärpäsiä Tammelan yllä. Ensin kaksi runoa ja sitten toisella kierroksella kaksi runoa. Tämä ensimmäinen on tavallaan, mä kirjoitan tämmöisen, mun kirjoja on sanottu
että ne on tavallaan niin kuin säeromaaneita. Että se on tämmöistä tarinallista ja kerronnallista, mutta kuitenkin hyvin tiheää kuvallisesti. Paljon metaforia ja sellaisiakin, joita pitää vähän aikaa miettiä, mitä niiden takana on. Tämä vanhan merimiehen tarina on tavallaan mun oman vaarini tarina. Ja tämä kirja kertoo Tammelan asukkaista ja kohtaloista ja kokemuksista. Viima kolistelee teräsalbatrossia Pajulan katolla. Se pörhistää jäykät sulkansa vasten tuulta. Syreeni lemuaa ja vasta ajettu lipeä, joka tarttuu lasten jalkapohjiin. Pajulan vanha isäntä, haavoitunut merimies, ripustaa kirjavia kalsareita ja paitoja narulle. Selässä tatuoitu haukan silmä ja olkavarsissa ankkurit. Höyrylaivan kapteeni oli ojentanut kiväärin ja pyytänyt miestä pudottamaan taivaalta joutsenen 200 metrin päästä. Kukaan ei uskonut miehen osuvan lentävään lintuun, kaikkein vähiten talvisodan tarkka ampuja Pajula itse. Mutta luoti lävisti sydämen. Ja merimies kulkee läpi elämänsä lävistettynä. Joutsen tulee uniinkin, vasen siipi tulessa käryten, kuin maahan syöksyvä hävittäjä. Pikisaunassa pikkupojat kylpevät naisten miesten vuorolla, jotta näkevät Pajulan Amsterdamissa tatuoidun takapuolen. Vasemmassa pakarassa ilkkuva silmäinen piru, oikeassa aamorjousineen. Kun muhkeat kankut läiskähtävät kävellessä yhteen, saa piru parka nuolesta. Pakarat ovat läiskyneet Shanghaista Rotterdamiin. Sodassa olivat joutua Itämeren pohjaan, eikä mies vastustellut. Joutsen vetää häntä kaikkiin ilman suuntiin. Sitten mä luen ystävästäni Kanasta kertovan runon. Tampereen keskustassa Tammelassa oli vuokraemännällä laiton kana, jonka kanssa minä näyttelin vintillä. Näyttelen vintillä lumikuningatarta. Isoäidin luunvärisessä homeisessa morsiuspuvussa. Repaleisissa helmoissa Iida nokkii kauran jyviä. Suutelen kanaa kahdesti, niin kuin lumikuningatar kaita. Ja huuliini tarttuu ruskea höyhen, lumihiutaleita. Piha on täynnä särjettyjä peilejä, pirstaleisia sydämiä. Ja lumottu näätä tanssii rotkoisen kuun valaisemalla hangella. Ja sitten olenkin kerttu ja heitän punaiset talvikengät huhtikuun julmaan litukan ojaan, joka virtaa jääsohjoissaan. Itken pollokärpäsen kokoisia kyyneleitä Iidan silmiin ja sydämeen. Moi kaikki. Tässä on Farzana Hatamilandi. Olen kotoisin Iranista ja tulin Suomeen vuonna 90. Runo oli aina mukana mun elämässäni ja jotenkin näen elämän täynnä runoa. Vaikka se on vähän vaikea hyväksyä, mutta koko ajan mietin myös runollisesti, mutta kun kirjoitan runoa, ne ovat aika todella lyhyt ja haikomaisia ja vähän aforismia. Tässä luen teille sekä persia ja suomea lyhyt runoja. Puut
sahatan. Juuret jäävät maahan. Tilalle tulee tie. Vielä kerran. Metsä nousee. درختان را قطع می کنند و بر ریشه هایشان جاده های پیشرفت بنا می سازند. جنگل دوباره بیدار می شود. پوتر همه ای والون کدت اولوتو ناپوری لان کرکت سینت دست های نور با باغچه ما شکسته است وقتی که دیوار همسایه بلند است. Ihania runoja näillä runoilijakollegoilla. Olen kirjailija runoilija Riika Hellekotka ja tässä on kolmas runokokoelmani Auringon pilkuttaja Rosetta Versos -kustannukselta. Ja tuolla Rosebudin myymälässähän tätä tietenkin saa, kuten meidän muidenkin. Tämä Auringon pilkuttaja tosiaan oli kulttuuritoimituksessa vinkattu parasta juuri nyt palstalla, ihan niin kuin Leena Kellosalonkin runokokoelma tuossa viime keväänä, lukemisen arvoiseksi. Ja nyt ihan viimeksi tuo Runografin julkaisun kriitikko sanoi minusta mielenkiintoisesti tästä kirjasta, että tämä on tällaista niin kuin hänestä uudenlaista runoutta, lyyristä pedagogiikkaa. Kyseessä onkin tässä kirjassa niin kolme tämmöistä merkittävää kasvatusalalla vaikuttanutta tekijää, jotka syntyivät 1700- ja 1200-luvuilla. Rudolf Steiner, Maria Montessori ja Itar. Mutta mun ajatus nyt tässä hetkessä on poimia täältä yksi runo Maria Montessorista. Ja tämähän on kudelma faktaa ja fiktiota. Mä oon kirjoittanut paljon tietokirjoja, mutta runous antaa ihan erilaiset mahdollisuudet ilmaista asioita ja nimenomaan tunteita. Ja niinpä päädyin nyt sitten leikittelemään sillä, mitä mahdollisesti Maria Montessori olisi voinut ajatella niissä historiallisissa tilanteissa, mihin tämä kaikki pohjautuu. Ja kun me ajatellaan, mä luen sen runon, niin te huomaatte, että löytyy varmaan yhtymäkohtia nykyaikaankin tässä, kun eletään aika lailla veitsen terällä. Mutta vielä muutama sana näistä kasvatusalan jonkinnäköisistä pioneereista. Et he tosiaan ovat vaikuttaneet tämän päivän kasvatukseen, ja nimenomaan Maria Montessori, joka oli Italian ensimmäinen naislääkäri ja perusti näitä Montessori-päiväkoteja ja kouluja ympäri maailmaa, niitä hän on myös Suomessa, niin hänen tämä kasvatusideologiansa tai pedagogiikka pikemminkin niin on nyt sitten onneksi monessa mielessä arkipäivää, mutta että siihen aikaan se oli jotain vallan muuta ja uskomatonta. Heittäydyn nyt siis Maria Montessorin nahkoihin. Benito. Benito. Benito Mussolini. Nimi huulillani, kieleni kärjessä. Mies, joka kuuntelee minua. Avustaa koulujen perustamisessa, jotta maailmasta tulisi parempi paikka. Casa dei Bambini. Nimi huulillani, kieleni kärjessä.
mutta minun vapaus ei ole Beniton vapaus. Enkä enää tunne miestä, jolla on kivääri ja pistooli, pakkasen suudelma. Säntään kodittomana, pakenen, kunnes kierrän maapalloa. Maailman kansalaisena, nimi huulillani, kieleni kärjessä, Casa dei Bambini. Yhtäkkiä kuulen poikani naurun. Sydämeni tekee kuperkeikan. Kiitos. Mulla on vielä yksi runo kolmekieliselle. Ensin suomeksi, sitten espanjaksi ja englanniksi. Tässä tähtien vuoksessa ja luodessa, joka suutele minua, antaudun suureltavaksi ja näen mustasukkaisuuden sulattavan panssarisi alastomuuten asti. Se jättää sinut hermokimpuksi, kutoja odottavaksi, kuttoja, joka valitsen olla. En esta marea de estrellas que me besa, me dejo besar. Y veo a los celos derretir tu blindaje hasta desnudarte y dejarte talobillo de neuronas en espera por el tejedor que elijo ser. In this tide of stars which kisses me, I let myself be kissed, and I see jealousy melt in your armor until you are nude. And leaving you as such a young ball of neurons, waiting for the weaver I choose to be. Kiitos. Ja sitten vielä tästä kokoelmasta Tuli kärpäsiä Tammelan yllä. Ei voi olla lukematta sotarunoja myöskään tässä tilaisuudessa, koska tämä sota on kuitenkin koko ajan tavallaan läsnä. Mun oma äitini oli linnoitustoimistossa töissä hyvin nuorena tyttönä, mutta hän sai valtavan vastuullisia tehtäviä, koska hän oli semmoinen tietynlainen koodin murtaja jo siihen aikaan, kun ei vielä ollut mitään tietokoneita ja muita värkkejä. Ja mun isäni on ollut taistelulähetti, joka on kulkenut rintamalinjojen välillä. Tässäkin runossa esiintyy taistelulähetti, mutta se ei ole kuitenkaan isä. Hänestä tuli isä vasta paljon, paljon myöhemmin. Äidin kynsien valkeat kuut napsahtelevat Remingtonin mustille näppäimille avaruuden ikkunaruutuun. Hän piirtää tiedustelulle kartan, jonka lähetti vie yli kuoleman linjojen. Kivinen pillerin pyörittäjä lepää pöydällä lähellä sydäntä, kuun ja auringon polarisaatiossa. Äiti siirtää tekstin lennättimellä eetteriin, polttaa paperin sinkkiämpärissä. Sammon tulitikku hiiltyy viimeisenä. Hän katsoo linnoitustoimiston erkkeri-ikkunasta, kuinka venäläinen tiedustelukone syöksyy savuten järveen. On 10. elokuuta, Laurin kyynelten päivä, kun maapallo kulkee Perseidien tähtipölyn läpi meteorisateessa. Seinien purjeet hohtavat infrapunaisina. Äiti katsoo hitsarin lasilla veristä aurinkoa mustan
savujuovan lävitse. Ja sitten vähän rauhaisampi, joka kertoo myös tästä sota-ajasta. Anni ja hänen puoliksi juutalainen puolisonsa Eelis ovat Tampereella Rauhaniemen rannassa uimassa yöllä kuun valossa. Pimeä koskettaa tassullaan Rauhaniemen märkää hiekkaa. Nuolaisee kuuman kiven uurteita naisen selässä kuin rakastettuaan. Hamuaa simpukoita, järviruohoja, rannalle ajautuneita, pieniä alkueläimiä, jotka ovat eksyneet lounaistuulen hämmentäviin virtauksiin. Kun rintamalinjalla on asemasota ja tykit ovat vaienneet. Anni jättää Eeliksen rannalle ja liukuu mustaan Näsijärveen. Yön kolmannella tunnilla, kun kuu on heittänyt repaleisen paitansa ja pulahtaa kuin äänetön sieni veteen. Siinä he keinuvat vierekkäin yön aalloilla, nainen ja kuu, yön kolmannella tunnilla. Kiitos. Kiitos. Tämä oli ihana. Mä itse olin sodassa melkein 8 vuotta. Tiedän täsmälleen, mitä sota tarkoittaa. Sota on minussa joka hetkessä. Toivottavasti kuulette mun ääni, koska siellä on toinen, mutta... Nostetaan volyymiä. Siellä kaukana väsyneet hevoset lepäävät. Siellä kaukana sotilaat laskevat aseensa itsensä vieren maahan. Siellä kaukana vanhat ihmiset ovat vieneet kuormansa ja odottavat. Siellä kaukana maa odottaa ajan kuluaan. Siellä kaukana lintu odottaa lentämistä ja siipien avautamista. Kun olen iranilainen, luen sen myös persiaksi teille, että saatte käsitys, että minkälainen kieli se voi olla. Daran dore doran, daran jaake asbaan khaste, be istirahat nishaste. در آن دور دوران در آن جا که سربازان سلاح ها را بسته به گل نشسته در آن دور دوران پیران بار خود را برده به انتظار نشسته در آن دور دوران که زمین به انتظار گذشت زمان ایستاده پرنده ای به انتظار پرواز دوباره بالش را باز می کند Vielä pieni runo toisessa kirjasta. Minä päätän, kohtalo muutu. Täsmiin migiram, äväz mishavad sarnevesht. Kiitos. No niin, tässä sitten jatkuu ja tämähän on tämä kirjamessu tämmöistä välillä tämmöistä kakofoniaa, mutta niinhän se elämäkin on yhtä kakofoniaa. Ääniä tulee sieltä sun täältä ja siellä me vaan yritetään uiskennella. Hetki sitten luin runon tästä auringonpilkuttajasta, omasta uusimmasta runokokoelmasta. Mutta nyt otan runoni tämmöisestä runoantologiasta, Kääntämätön luonto, Untranslated Nature. Tässä on 18 eri runoilijan tekstit, muun muassa meidän 4, mutta myös monen muun. Suomessa
asuvien tai Suomessa vierailevien runoilijoiden kynästä. Olen siis Riika Hellekotka ja luen teille runoni Välitila antologiasta Kääntämätön luonto. Tämä on hieman tämmöinen, tai enpä sanokaan mitään, kuunnellaan. Silmäkulmani kostuttava, unieni ryhävalas, siivi löi, kelluu aaltojen selkäevällä. Ajatukseni huutavat navigaattorina betoniseinien läpi, sinisen hetken halki, yön luikkiessa stratosfääriin. Tsunamin hotkaisemana vajoan kadonneen Atlantiksen kujille. Sydän vereslihalla, jalat betoniin valettuna, etsin sunnuntaita tähtimerestä. Avaruus romun heijastuksesta, katvetoivon kajo iiriksessä. Jonain päivänä marssin Marsiin, istutan koivun kraatteriin. Aurinko tverkkaa, pyöräytän voltin. Meri klooraa, lainehtii, kuplii. Kasvatin suomut ja pyrstön, painuin pohjaan, eikä yksikään seireeni ikävien uutisten sanan saattajana saanut minua kynsiinsä kuun pimeältä puolelta. Tosiaan tämä Kääntämätön luonto yhdistää näitä kaikkia 18 eri runoilijan teoksia. Että vaikka meillä on eri kulttuuritaustat, niin luonto on lähellä, eikä pelkästään lähellä, koska olen ainakin itse alkanut yhä enemmän ajattelemaan, että ihminen ei ole mitenkään irrallaan luonnosta, vaan me ollaan osa luontoa. Ja tavalla tai toisella se luonto on näissä kaikissa runoissa läsnä. Kääntämätön luonto herättää kysymyksen, voidaanko me edes kääntää luontoa. Tässähän on tehty käännöstyötä nyt sitten näiden runojen osalta. Eli toi kirja, antologia, nostaa myös käännöstyön merkitystä. Ja tässä meidän nelikossa niin Zoila Forss nimenomaan tekee paljon käännöstyötä espanjaksi Suomesta. Espanjaksi ja päinvastoin. Eli kyllä runouden avulla me opimme jotain myös ihmisyydestä osana luontoa. Ja tosiaan niin Rosetta versus kustannus, jota Zoila edustaa, niin tekee tiivistä yhteistyötä Runosvengi-kollektiivin kanssa, jota minä ja Zoila edustamme. Meillä on sitten myös tämmöisiä erilaisia tapahtumia ja työpajoja, joissa sitten on eri ihmisiä mukana. Mutta kiitämme kaikki me tässä yleisöä, joka malttoi odottaa ja kuunnella hetken täällä kirjallisuuden ihmemaassa. Ja totta kai kiitos myös Rosebudille, joka on tarjonnut meille tämän loistavan tilaisuuden tulla lukemaan ääneen näitä runoja. Kiitoksia.